paras, oot tarkkana nyt oikeesti. Tällä videolla kuvataan Jeeppi-hankkeen Man Overboard-harjoitusta. Vuonna 2023 Suomessa hukkui yhteensä 75 ihmistä. Tyyppi yli laidan! Veneestä putoaminen on erityisen vaarallista veden ollessa kylmää. Jos henkilö on 6 minuuttia 6-asteisessa vedessä, hän ei jaksa enää puristaa riittävästi noustakseen veneeseen. Vähän jaksaa vielä! Pelastusrenkaan ja heittoliinan tulee olla nopeasti saatavilla. Veden varaan joutunutta henkilöä tulee seurata ja osoittaa, kunnes hänet saadaan poimittua veneeseen, tai kunnes pelastusviranomaiset saapuvat paikalle. Väsyttää jo vähän. Kylmää on. Harjoitus toteutettiin luotsikutteri Pitkäpaadella. Maailman valtameret kiertäneen veneen suunnitteli maineikas Colin Archer. Nykyisin Suomen merimuseon kokoelmiin kuuluva Pitkäpaasi hankittiin luotsi- ja pelastusveneeksi Pitkäpaaden saarelle vuonna 1898. Se on aktiivisessa käytössä muun muassa merenkulun perinteiden siirtämisessä sukupolvelta toiselle. Kaikki on ihan hyvin, sä pääsit ihan kohta tänne. Kaikki on hyvin. Ei oo hätää. Onko sulla ote siitä? Miksi tuolta tuo vettä tuolta veneestä? Se on ihan normaalia. Ei oo hätää. Veneeseen nousemista voidaan helpottaa kiinnittämällä liina tai köysi veden varassa olevan henkilön pelastusliiveihin tai valjaisiin ja kytkemällä isäpurjen nostin puomin päähän, jolloin vinsseillä tai taljalla saadaan lisävoimaa nostamiseen. Veden varaan joutuneen henkilön pelastamiseen meni tässä harjoituksessa yhteensä 5 minuuttia. Harjoitusolosuhteet vaikuttivat nopeaan toimintaan, sillä purjeet olivat valmiiksi alhaalla, kone oli käynnissä ja veden varaan joutunut henkilö oli varustautunut kuivapuvulla. Kovassa merenkäynnissä aikaa voi kulua helposti 10 minuutteja, jolloin hengissä selviämisen mahdollisuudet heikkenevät dramaattisesti. Me istutaan suoraan hyttiin. Joo, menkää Pystytkö sä lähteä liikkuu sisällä? Sä oot avaruushuolta. Hyvä. Joo, siellä. Mä oon kiinni vielä.